GIMPin yksi hyvistä ominaisuuksista on suuri valmiitten suotimien määrä. Tässä on avattu kokeilun ja testauksen pohjaksi kuva Polski Fiatista. Valitaan suotimet ja sieltä taiteelliset ja lasitiilet. Valitaan kooksi sopiva 3.5 voisi olla ihan hyvä ja valitaan OK. Näemme hetken kuluttua, miltä tuo meidän Polski Fiatimme näyttäisi lasitiiliseinän läpi katsottuna. Tallentamisesta 2 asiaa. Nyt kun tiedosto tallennetaan, tiedostovalikosta tallenna ja nyt valitaan paikka, minne tallennetaan. Otetaan tuo K-asema ja sinne tallennetaan nimellä Fiat. Ja tämä tallennusmuoto, jota tarjotaan, on XCF-muoto. Tämä on se muoto, joka sisältää tiedot kaikista tehdyistä muutoksista ja myöskin niiden historian. Tämä on se muoto, johon aina keskeneräinen ja valmis työ tallennetaan itselle omalle K-asemalle, eli tallenna. Palautusta varten tallentaminen kannattaa kuitenkin suorittaa JPEG-muodossa. Näin saamme tuon tallennuksen suoritettua valitsemalla tiedosta Export as eli vie ja valitaan täältä sitten loppu JPG, jolloin se valitsee automaattisesti tuon JPG-kuvan ja kansioksi sama K-asema vie. Ja yleensä tuo ehdotettu 90% on aika hyvä laatu. Laitetaan vie ja nyt meillä on kuva siinä muodossa, jossa se sitten palautetaan myöskin opettajalle.